Ravintolakulttuuri eri maissa, kun hienossa ravintolassa asiakas löytää kärpäsen viinilasista. Ruotsalainen vaatii uutta viiniä samaan lasiin. Englantilainen vaatii uutta viiniä uuteen lasiin. Suomalainen otti kärpäsen viinistä ja joi viinin. Venäläinen joi viinin kärpäsineen. Kiinalainen söi kärpäsen, mutta jätti viinin juomatta. Juutalainen pyydysti kärpäsen ja myi sen kiinalaiselle. Stadilainen joi 2/3 viinistä ja vaati sen jälkeen uutta viiniä. Norjalainen otti kärpäsen ja lähti pyydystämään turskaa. Irlantilainen jauho kärpäsen viinin sekaan ja lahjoitti juoman englantilaiselle. Amerikkalainen haastoi ravintolaa oikeuden 50 miljoonan euron vahingonkorvauksilla henkisistä kärsimyksistä. Skotlantilainen tarttuu kärpästä kurkusta kiinni ja karjui, nyt jumalauta, oksennat kaiken minkä joit. Pohjalainen väitti, että se on demarien juoni ja puukotti tarjoilijaa ikävästi. Ei myöskään juonut viiniä, koska se on naisten hommaa, ja ihmetteli, missä se tilattu kossu viipyy.